Ensimmäinen luku. Hyppy tuntemattomaan. Santiago de Cuba, tammikuun loppupuoli, herran vuonna 1519. Päiväkirjani, sinä ainoa, jolle voin uskoutua ilman pelkoa tuomiosta tai pilkasta. Olemme olleet Kuuban saarella jo jonkin aikaa, ja nyt täällä Santiagon satamassa retkikuntamme valmistautuu lähtöön. Lähdemme tutkimaan uutta maailmaa, joka on ennestään tuntematon manner, eikä suinkaan Intia, niin kuin vielä aikaisemmin luultiin. Koko satama-alue on kuin muurahaiskeko myrskyn edellä. Laivoja tervataan, purjeita parsitaan ja ruokaa ja vettä lastataan tynnyreihin. Kaikkialla on liikettä, kuumeista toimintaa, jonka keskipisteen on yksi mies, Hernán Cortés. Hän on Navaran aatelissuun Vesa, jolla on Salamankan yliopiston sivistys, mutta myös pelurin sielu ja sotilaan kunnianhimo. Ja hän on pannut kaiken peliin. Hän on sijoittanut koko omaisuutensa tähän retkikuntaan, ottanut lainaa kauppialta ja pantanut maansa ostaakseen ja varustaakseen nämä laivat. Cortés jopa hankki omalla kustannuksellaan suojavarusteita niille, joilla ei ollut varaa omiinsa. Tämä ei ole hänelle vain seikkailu. Joko hän palaa rikkaana ja hänestä tulee Espanjan kuuluisuus, tai hän menettää kaiken. Tämä tieto tekee hänestä sekä ihailtavan että pelottavan. Retken syyt ovat moninaiset. Virallisesti puhumme uusien maiden löytämisestä kruunulle, hänen pyhälle keisarilliselle katoliselle majesteetilleen, Don Carlelle, sekä pakanoiden käännyttämisestä kristilliseen uskoon. Mutta todellisuudessa seuraamme kullan tietä, jonka kaksi aiempaa retkikuntaa ovat meille viitoittaneet. Ensin oli Hernández de Cordoban epäonninen tutkimusmatka, joka päättyi katastrofiin, mutta toi takaisin tarinoita suurista kivikaupungeista ja muutamia kultaesineitä. Sitten tuli Juan de Grijalva, joka purjehti pidemmälle, kävi kauppaa menestyksekkäämmin ja toi mukanaan todisteita rikkaasta valtakunnasta sisämaassa, jota hallitsi mahtava kuningas nimeltä Moctezuma. Grijalvan tarinat ja kulta sytyttivät kultakuumeen koko Kuubassa. Cortés sai kuin ihmeen kaupalla luvan tälle retkelle kuvernööri Velázquezilta, jonka alaisuudessa hän on palvellut. Velázquez, tuo yhtä lihava kuin epäluuloinenkin mies, oli aluksi Cortésin kumppani hankkeessa, mutta hänen kateutensa ja epäluulonsa kasvoivat, kun hän näki retkikunnan koon ja Cortésin horjumattoman kunnianhimon. Kuvernöörin viralliset ohjeet rajoittavat meidät vain kaupankäyntiin ja uuden mantereen tiedusteluun, kieltäen ankarasti kaikki valloitusyritykset. Siksi Cortésin retkikunnan koko ja miehistön varusteet herättivät epäluuloja. Satamassa kuiskittiin, miksi pelkälle tiedusteluretkelle tarvittiin näin monta miestä. Kaikki aseistettuna päästä varpaisiin. Velázquez alkoi pelätä, että Cortés pettää hänet ja vie kaiken kunnian ja rikkaudet itselleen. Huhutaan, että hän aikoo peruuttaa koko retkikunnan ja että Cortésin pidätysmääräys on jo kirjoitettu. Cortés tietää tämän ja siksi kaikki tapahtui nyt hengästyttävällä kiireellä. Minä, Diego de la Serpe, olen jälleen kerran sotkeutunut mukaan johonkin, mistä en täysin ymmärrä seurauksia. Miksi? Ehkä siksi, että Kastilian pölyiset tiet ja velkojien uhkaukset alkoivat tuntua ahtaammilta kuin pieninkään karavelin hytti. Olen nähnyt Italian sotien verisyyden, palvellut Gran Capitalin alla, mutta rauha ei sopinut minulle, tai minä en sille. Tulin uuteen maailmaan etsimään jotain. En ehkä niinkään kultaa, niin kuin monet näistä kuumeisista nuorukaisista, vaan ennemminkin tarkoitusta, tai ainakin paikkaa, jossa vanhat syntini eivät painaisi niin raskaasti. Ja myönnettäköön, ajatus siitä, että voisin parantaa asemaani, ehkä jopa hankkia pienen maatilkun jostakin, ei ole vastenmielinen. Täällä, Cortésin joukoissa, on monenlaista miestä. On kokeneita konkistadoria, jotka olivat mukana jo Grijalvan ja Cordoban retkillä, ja joiden nahka on parkkiintunut Karibian auringossa, sekä nuoria hidalgoja, eli aatelissukuisia, jotka ovat myyneet viimeisenkin perintöolkensa varustaakseen itsensä ritarin varusteilla ja toivovat voittavansa mainetta ja omaisuutta. Ja sitten on meitä, vanhempia, kyynisempiä ehkä, jotka olemme jo nähneet liikaa, mutta emme voi vastustaa seikkailun kutsua. Trinidad ja viimeinen lähtö.
Helmikuun alku 1519. Lähdimme Santiagosta kiireellä, keskellä yötä kuin varkaat. Cortés oli saanut varmennettua tiedon, että hänen pidätysmääräyksensä oli allekirjoitettu jo matkalla. Emme ehtineet edes lastata kaikkia muonavaroja. Purjehdimme Kuuban etelärannikkoa pitkin Trinidadiin kerätäksemme lisää miehiä varusteita. Siellä tapahtui jotain, mikä kuvastaa täydellisesti Cortésin luonnetta. Kuvernööri Velázquez oli lähettänyt Trinidadiin viestinviejän mukanaan virallinen käsky, joka velvoitti kaupungin pormestarin Francisco Verdugon pidättämään Cortésin. Viestinviejä saapui ja esitti käskynsä, mutta Cortés, saatuaan siitä ennakkovaroituksen, toimi nopeasti. Sen sijaan, että olisi vastustanut, hän kutsui pormestarin ja viestinviejän päivälliselle. Hän puhui heille, käytti kaiken charminsa, maalaili kuvia tulevasta kunniasta ja rikkauksista, jotka koituisivat myös heidän osakseen, jos he tukisivat häntä. Lopputulos oli uskomaton. Pormestari kieltäytyi noudattamasta kuvernöörin käskyä, ja itse viestinviejä, lumoutuneena Cortésin lupauksista, liittyi retkikuntaamme. Trinidadista ja matkan varrelta saimme mukaamme lisää veteraaneja Grijalvan ja Cordoban retkikunnista. Saimme mukaamme paljon kokeneita konkistadoreja, joilla oli paljon taistelukokemusta useista sodista. Heihin kuuluivat myös Pedro de Alvarado ja hänen 4 veljestään. Pedro de Alvarado toimi komentajana jo Grijalvan retkikunnassa ja liittyikin heti retkikuntamme johtoryhmään. Alvaradon veljekset olivat varakkaita ja vaikutusvaltaisia hidalgoja. He toivat mukanaan omia sotilaita ja jopa oman laivan, karavellin. Uudet värväykset toivat paljon kokemusta ja tietoa aiemmilta retkiltä uudelle mantereelle, mutta myös karmeita tarinoita aiemmista taisteluista ja menetyksistä. Vihdoin, kerättyämme viimeiset miehemme ja varusteemme, jätimme Kuuban rannikon taaksemme. Nyt olemme merellä, ja paluuta ei taida olla ennen kuin Cortés niin päättää. Aluksemme, lippulaiva Santa Maria de la Concepción ja 10 muuta, vaihtelevat koossa ja kunnossa. Omani, San Sebastian, on pieni karavelli, joka natisee liitoksistaan jo pienessäkin aallokossa. Toivottavasti se kestää. Päivittäiset rutiinit laivalla ovat yksitoikkoisia. Olen saanut vastuulleni osan muonan ja vedenjakelusta yhdessä vanhemman aliupseerin, karskin navaralaisen kanssa, nimeltä Ochoa de Mendizábal. Hän on vähäpuheinen, mutta oikeudenmukainen mies. Annokset ovat pieniä, ja vesi on jo alkanut maistua tynnyrille. Suurin osa retkikuntamme jäsenistä ei ole ammattisotilaita, kuten minä itse, vaan täysin kokemattomia noviiseja. Joukossa on kuitenkin kokeneita veteraaneja, sodassa karaistuneita taistelemisen ammattilaisia. Mukana on myös 16 kapalleeroja, jotka ovat espanjalaisen sodankäynnin parasta eliittiä, ylpeillä sotaratsuilla sotivia ritareja. Noviseille järjestettiin koulutuksia vaihtelevalla innolla. Osa kapalleeroista ja meistä muista veteraaneista kouluttivat uutta jalkaväkeä innokkaasti. Osa ammattisotilaista taas suhtautui koulutukseen välinpitämättömästi ja seurasivat avoimen huvittuneena noviisien aseiden käyttöharjoituksia. Uudet koulutettavat olivat tosiaan huvittava näky Italian sodan veteraanin rinnalla, jolle miekan käsittelytaito oli vuosikausien harjoittelun ja taistelukokemuksen tulos. Yhteistä tässä sekavassa ja epävirallisessa koulutuksessa olivat kuri- ja taistelumuodostelmien pitäminen. Jokaisen retkikuntalaisen tuli osata muodostelmassa taisteleminen, eikä muodostelmasta saanut poistua. Rivien tuli pitää kaikissa tilanteissa. Nämä taistelutaktiikat olivat osoittautuneet ratkaiseviksi Italian sodissa ja Pyreneiden niemimaan takaisinvaltauksessa eli Reconquistassa. Vapaa-aikoina miehet kokoontuvat kannelle, pelaavat noppaa, laulavat tai kuuntelevat vanhempien konkistadorien tarinoita. Erityisesti eräs Diego Ordaz, joka oli mukana Cordoban retkellä, kertoo usein tarinoita Yucatanin rannikolta, taisteluista intiaanien kanssa, heidän oveluudestaan ja julmuudestaan. Hän kuvailee heidän nuoliaan ja makuahuit miekkojaan, jotka voivat yhdellä iskulla melkein katkaista miehen kahtia. Nämä tarinat saavat nuorempien miesten silmät loistamaan innosta,
mutta minä, joka olen nähnyt miekkojen ja tykinkuulien tekevän tuhojaan Pavian kentillä, tunnen myös kylmän väreiden kulkevan selkääni pitkin. Haavoittumisen ja kuoleman pelko on aina läsnä, vaikka sitä yrittäisikin peittää rehentelyllä. Yöt ovat pahimpia. Ahtaassa hytissä, laivan natistessa ja ulvoessa ympärillä on vaikea nukkua. Mitä meitä todella odottaa lännessä? Onko siellä mitään muuta kuin viidakkoa, soita ja vihamielisiä alkuasukkaita? Toivon kipinä kuitenkin elää. Ehkä tällä kertaa onni potkaisee. Cozzumelin saari, helmikuun loppupuoli 1519. Useamman päivän purjehduksen jälkeen, myrskynkin koeteltuamme, saavutimme Cozzumelin saaren. Se kohosi merestä kuin vihreä jalokivi palmujen huojuessa tuulessa, jonka Grijalva oli löytöretkellään nimennyt Santa Cruzin lahdeksi. Ensimmäinen kylä, johon törmäsimme, oli tyhjä. Asukkaat olivat paineet sisämaahan, jättäen jälkeensä vain kytevät nuotiot ja muutamia kanoja. Heidän talonsa olivat siististi rakennettuja, suorakaiteen muotoisia, kivijalalla ja olkikatoilla. Keskellä kylä oli pieni aukio ja sen laidalla kivinen pyramiidi, ehkä 10 miehen korkuinen, jonka huipulla oli pieni temppelirakennus. Seinät oli koristeltu maalauksilla ja stukkoreliefillä, jotka esittivät outoja, kiemurtelevia olentoja ja iristäviä kasvoja. Sisällä temppelissä paloi suitsuke ja alttarilla oli saviastioita, joissa oli ruokaa ja kukkia, ja patsaita. Ne olivat savesta ja kivestä veistettyjä, esittäen eläinpäisiä ihmishahmoja ja groteskeja olioita, joita en ollut koskaan ennen nähnyt. Cortes kielsi ryöstelyn ja antoi käskyn etsiä saaren asukkaita rauhanomaisesti. Pedro de Alvarado, tuo tulipunatukkainen ja kiivasluonteinen kapteeni, löysi pian toisen, suuremman kylän, jossa asukkaat eivät olleet ehtineet paeta. Alkuun he olivat peloissaan, mutta Cortes, käyttäen elekieltä ja ystävällistä ilmettä, onnistui voittamaan heidän luottamuksensa. Hän jakoi heille lahjaksi lasihelmiä, pieniä peilejä ja kulkusia, jotka saivat heidät nauramaan ja taputtamaan käsiään kuin lapset. He vastasivat lahjoihin tuomalla meille hedelmiä, maissia, hunajaa ja muutamia pieniä kultakoruja, ohuita renkaita ja levyjä, jotka oli ehkä saatu kaupankäynnillä mantereelta. Kultaa. Se oli vähän, mutta se sytytti toivon kipinän monen miehen silmissä. Jopa minä tunsin pienen piston sydämessäni. Ehkä huhuissa oli sittenkin perää. Sitten kuulimme jotain, mikä sai meidät kaikki valvastumaan. Yksi vanha intiaani viittoili ja selitti jotain innoissaan. Cortes kutsui paikalle Melchorejon, intiaanipojan, jonka Cordoba oli tuonut retkeltään mukaan ja joka osasi jo hieman espanjaa. Käännös oli vaivalloista, mutta ymmärsimme, että saarella tai ehkä mantereella oli muita parrakkaita miehiä kuin me. Cortes käski etsiä heitä. Lähetimme partioita eri puolille saarta ja viestejä mantereillekin kanootilla. Muutaman päivän kuluttua eräs partio palasi mukanaan mies, joka näytti intiaanilta. Alaston, tummaihoinen, pitkät takkuiset hiukset. Mutta kun hän avasi suunsa, hän puhui täydellistä, vaikkakin hieman vanhahtavaa ja pitkään käyttämätöntä Kastilian espanjaa. Hän oli Geronimo de Aguilar, pappimies Huelvasta. Hän kertoi joutuneensa haaksirikkoon 8 vuotta sitten matkalla Darienista Santo Domingoon. Vain hän ja muutama muu olivat selvinneet hengissä, mutta heidät oli otettu vangeiksi. Monet hänen tovereistaan olivat kuolleet tauteihin tai joutuneet maijojen uhraamiksi, mutta hän oli onnistunut pakenemaan ja elänyt erään ystävällisemmän päällikön suojeluksessa. Hänen löytymisensä oli kuin ihme. Nyt meillä oli luotettava tulkki. Cortes oli innoissaan. Hän kysyi Aguilarilta heti, tiesikö tämä mitään suurista valtakunnista sisämaassa, ja ennen kaikkea, tiesikö hän, mistä löytäisimme kultaa. Kysyimme toiveikkaasti, odottaen hänen vahvistavan unelmamme. Aguilarin kasvot kuitenkin kääntyivät miettelijäksi. Hän kertoi kyllä kuulleensa tarinoita mahtavista herroista lännessä, Kulhuan ja Meksikon mailla, mutta hän ei ollut koskaan käynyt siellä, eikä tiennyt mitään heidän rikkauksistaan. Hän oli elänyt vain Jukatanin maijojen parissa, ja he olivat enimmäkseen kalastajia ja maanviljelijöitä,
joilla ei ollut suuria kulta-aarteita. Tämä oli pettymys. Monen miehen kasvolta paistoi lannistus. Oliko tämäkin matka tuomittu epäonnistumaan? Cortés ei kuitenkaan lannistunut. Hän sanoi, että Aquilarin tieto suurista valtakunnista oli jo itsessään arvokas, ja nyt meillä oli keino kommunikoida. Ennen lähtöämme Cozumelilta Cortés teki jotain, mikä osoitti hänen uskonnollisen intonsa, tai hänen oveluutensa, sillä hän tiesi, että raportit hänen hurskaudestaan olisivat hyödyllisiä Espanjassa. Hän käski puhdistaa päätemppelin epäjumalan kuvista. Maijapapit, jotka olivat seuranneet meitä pelonsekaisella uteliaisuudella, alkoivat valittaa ja huitoa käsillään, kun sotilamme kiipesivät pyramiidin portaita ja alkoivat kiskoa savisia ja kivisiä patsaita alas. Ne esittivät käärmeitä, jaguareja ja olentoja, joilla oli monta päätä ja irvistäviä hampaita. Ne olivat rumia, mutta niissä oli jotain alkukantaista voimaa. Patsaat paiskattiin maahan ja särjettiin kappaleiksi. Temppelin seinät kalkittiin ja alttarille pystytettiin risti ja neitsyt Marian kuva, jonka olimme tuoneet mukanamme. Meidän maltillinen ja viisas pappimme piti sitten messun. Intiaanit katselivat tätä kaikkea mykkinä ja pelokkaina. En tiedä, käännyttikö se ketään, mutta se oli ainakin selvä osoitus siitä, kenen jumalat olivat nyt niskan päällä. Ja Cortés saattoi kirjata raporttiinsa, että hän oli voittanut sieluja Herralle. Maaliskuun alku 1519. Matkalla kohti Tapascoa. Olemme jättäneet Cozumelin ja purjehdimme nyt länteen kohti suurta jokea, jota intiaanit kutsuvat Tapascoksi ja jonka Grijalva oli löytöretkellään nimennyt omalla nimellään. Aquilar on kanssamme ja hänen arvonsa tulkkina on jo osoittautunut korvaamattomaksi. Hän on kuitenkin varoittanut meitä. Mantereen asukkaat ovat paljon sotaisampia kuin Cozumelin saarelaiset. Cordoban retkikunta oli kokenut sen karvaasti Champotonissa, huonon taistelun rannalla, jossa lähes koko retkikunta tuhottiin ja joiden haavoihin itse Cordoba lopulta menehtyi. Pelko on jälleen läsnä, mutta niin myös uteliaisuus ja se sitkeä toivon kipinä, joka ei tunnu sammuvan, vaikka pettymyksiäkin on tullut. Ehkä tällä kertaa onni on myötä. Potonchan, maaliskuun 12. päivä 1519. Ensimmäinen kosketus. Ilma seisoo paksuna ja kosteana Tapascojoen yllä. Olemme ankkuroineet laivat sen suulle, paikkaan, jota kartoissamme kutsutaan Grijalvan joeksi. Maisema on vieras ja vihamielinen. Loputon, vihreä suo, jota halkovat kapeat vesiväylät ja jonka rantoja peittää läpipääsemätön mangrovemetsä. Jo edellisenä päivänä kapteeni Cortés oli lähettänyt tiedustelijoita pienemmillä veneillä ylös jokea. Geronimo de Aguilar, haksirikosta pelastautunut pappimme, joka puhuu paikallista kieltä, oli heidän mukanaan. Hän huusi rannoille rauhan sanoja, mutta sai vastaukseksi vain syvästä viidakosta kantautuvia uhkaavia karjaisuja ja kohti lentäviä nuolten viuhunaa. Tänä aamuna Cortés päätti, että meidän on noustava maihin hakemaan vettä ja tuoretta ruokaa ja yritettävä luoda ystävälliset suhteet paikallisiin. Hän itse johti ensimmäistä maihin nousujoukkoa, noin 100 miestä, minä heidän joukossaan. Soudimme kohti suurta kylää nimeltä Potonchan, jonka Grijalvan miehet olivat nähneet edellisellä matkallaan. Soudimme pienissä veneissä kohti joen mutkassa näkyvää suurta kylää, Potonchania. Sen ympärille oli pystytetty vankka, teräväpäinen paaluvarustus. Jo kaukaa näimme, että rannat olivat mustanaan sotureista. Heitä oli satoja, ehkä enemmänkin. Heidän vartalonsa oli maalattu uhkaavasti mustin ja valkoisin raidoin. Rumpujen kumina ja torvien törähdykset täyttivät ilman painostavalla melulla, joka tuntui tunkeutuvan luihin ja ytimiin. Aquilar nousi veneen kokkaan ja yritti jälleen neuvotella. Hän näytti heille vihreitä lasihelmiä ja kilisytti pieniä tiukuja, kertoen, että olemme suuren kuninkaan miehiä ja tulimme ystävinä. Vastaus oli välitön ja yksiselitteinen. Kanoteista ja rannalta nousi nuolipilvi. Jouduimme nostamaan kilpemme suojaksi. Kuulin vierestäni vaimean ähkäisyn, kun nuoli iskeytyi Francisco de Morlan käsivarteen. Onneksemme panssari ja pehmusteet estivät sen tunkeutumasta syvälle.
Cortes antoi käskyn vetäytyä kantamaan ulkopuolelle. Hänen kasvonsa olivat kovat ja päättäväiset. Verta ei haluttu vuodattaa, mutta nyt oli selvää, että se oli väistämätöntä. Maaliskuun 13. päivä. Potonchanin valtaus. Yö ei tuonut rauhaa. Kuulimme jatkuvasti liikettä ja huutoja rannalta. Oli selvää, että vihollinen keräsi lisää voimia. Aamun sarastaessa Cortes jakoi käskynsä. Meidän oli vallattava Potonchan. Hän jakoi jalkaväkemme 2 osastoon. Kapteeni Alonso de Avila johtaisi toista ja hyökkäisi kapeaa polkua pitkin suoraan kylän portille. Cortes itse johtaisi pääjoukkoa, joka nousisi maihin hieman kauempana ja hyökkäisi kaupungin sivustasta. Hyökkäyksemme alkoi. Kahlasimme vyötäröä myöten raskaassa, mutaisessa rantavedessä. Jokainen askel oli ponnistus, ja samalla yritimme suojautua nuolilta ja keihäiltä, joita satoi niskaamme. Vihdoin tunnistimme kiinteää maata jalkojemme alla ja syöksyimme eteenpäin huutoen Santiago. Taistelun muurilla oli raivokasta. Cortes huusi käskyn ja meidän tuliaseemme antoivat vastauksen. Hakapyssymiesten rivistö astui eteen ja antoi yhteislaukauksen. Jyske oli korvia huumaava ja paksu, rikinhajuinen savu peitti hetkeksi näkyvyyden. Samaan aikaan jalkajousimiehemme poimivat tarkasti jokaisen puolustajan, joka uskalsi kurkistaa aidan ylitse. Tämän tulituen turvin rynnäkköryhmä, kourallinen urheimpia miehiämme kilpien suojassa, kantaen raskaita kirveitä ja kankivasaroita, syöksyy aidan juurelle. Seurasi epätoivoinen kamppailu. Kilpimiehet painautuvat toisiinsa vasten, muodostaen suojakaton, jonka alla kirvesmiehet hakkasivat raivokkaasti paalujen tyviä. Iskut kaikuivat taistelun melskeessä, ja puunsäleitä lensi ilmassa. Kuulin vierestä, kuinka eräs puolustaja yritti iskeä keihällään kilpien välistä, mutta toverini torjui iskun ja iski miekallaan takaisin. Lopulta, ikuisuudelta tuntuneen hetken jälkeen, kuului voimakas räsähdys, kun useampi paalu antoi periksi ja kaatui sisäänpäin, luoden pimeän, kapean aukon. Ennen kuin puolustajat ehtivät tukkia aukkoa, kapteeni Alvarado itse karjaisi ja syöksyi ensimmäisenä läpi, miekka edellään. Joukko meitä muita raskaammin panssaroituja sotilaita seurasi perässä. Ahtauduimme yksi kerrallaan aukosta sisään ja taistelimme tiemme kapeille kaduille. Siellä huomasimme olevamme ansassa. Intiaanit hyökkäsivät talojen katoilta, oviaukoilta ja kujilta. Jokainen risteys oli voitettava verisesti. Lopulta, tuntien taistelun jälkeen, Cortesin ja Avilan joukot kohtasivat kaupungin keskusaukiolla päätemppelin edustalla. Ajoimme viimeiset puolustajat pois temppelipyramidiltä ja otimme sen haltuumme. Kaupunki oli meidän, mutta se oli aavemaisen hiljainen. Intiaanit olivat vetäytyneet, eivät paenneet, vaan ryhmittyneet uudelleen jonnekin puiden ja peltojen taakse. Yövyimme kaupungissa, sidoimme haavamme ja kuuntelimme yön ääniä tietäen, että todellinen koitos oli vielä edessä. Maaliskuun 14. päivä. Kintlan tasankojen taistelu. Aamulla Cortes teki päätöksen, joka tuntui monesta hulluudelta. Sen sijaan, että olisimme linnoittautuneet kaupunkiin, marssimme ulos kohtaamaan vihollisen avoimella kentällä. Marssimme ulos Potonchanista 400 miehen voimin. Edessämme avautui laaja tasainen alue, joka oli sekoitus maissipeltoja, kaakaopuuviljelmiä ja korkeaa heinikkoa. Näennäisen avoin maasto oli kuitenkin betollinen, täynnä soisia painanteita ja kastelukanavia. Emme ehtineet pitkälle, kun se tapahtui. Kuin maan alta tasanko heräsi eloon. Joka puolelta, pelloilta ja metsän reunasta syöksyi esiin intiaaniarmeija. Heidän lukumääränsä oli käsittämätön. Heitä oli 10 000 ja he piirittivät meidät hetkessä. Heidän sotahuutonsa olivat korvia huumaavat. Muodostimme välittömästi tiiviin neljön, kilvet ulospäin ja keihät sojottaen. Siitä hetkestä alkoi selviytymistaistelu. Nuolia ja kiviä satoi päällemme taukoamatta. Yritimme pitää asemamme, mutta jalkamme upposivat mutaan. Kuumuus haarniskojen alla oli sietämätön. Intiaanit hyökkäsivät aalto toisensa jälkeen uskomattomalla urheudella.
Heidän obsidiaanimiekkansa välähtelivät auringossa ja iskivät hirvittävällä voimalla kilpiimme ja panssareihimme. Hakapyssyjemme ja varsijousiemme tuli kaatoi heitä riveittäin, mutta aina kun yksi kaatui, yksi astui hänen tilalleen. Tunnit kuluivat. Miehiä kaatui ympäriltäni. Haavoittuneiden valitus sekoittui taistelun melskeeseen. Aloin uskoa, että tämä oli loppumme. Sitten, epätoivon hetkellä, käänsimme katseemme taustaltamme kuuluvaan maan jyrinään. Tasangon laidalta, Intianien selustasta, syöksyi esiin Alvaradon johtama ratsuväki huutaen sotahuutojaan. Hevoset oli tuotu salaa yöllä laivoista, ja taistelun alkaessa ratsumiehet olivat tehneet pitkän kiertoreitin metsän ja maaston suojissa iskeäkseen vihollisen selustaan. Olimme toimineet uhkarohkean taktiikan syöttinä ja houkutelleet Intianien armeijan avoimelle kentälle. Ratsuväen hitaus tiheässä metsässä oli kuitenkin koitua kohtaloksemme. Heidän ennenaikainen paljastumisensa taas olisi pilannut koko yrityksen. Ratsuväen rynnäkkö oli uskomaton näky. Intianit, jotka eivät olleet koskaan nähneet hevosta, olivat kauhuissaan. He luulivat miestä ja hevosta yhdeksi, yliluonnolliseksi olennoksi. Heidän taistelutahtonsa murtui silmänräpäyksessä. Järjestys hajosi ja he alkoivat paeta sekasortoisesti kohti metsiä ja soita. Jahti jatkui jonkin aikaa, mutta Cortes kielsi tarpeettoman verenvuodatuksen. Voitto oli meidän. Se oli ollut ankara ja verinen, mutta se oli voitto. Menetimme 2 miestä ja 70 miestä haavoittui, jotkut vakavasti. Intiaanien tappiot olivat kuitenkin paljon suuremmat, arviolta 800 kaatunutta. Kenttä oli täynnä ruumiita. Olimme kaikki äärimmäisen väsyneitä, mutta myös helpottuneita ja ylpeitä. Olimme kohdanneet ensimmäisen suuren haasteen ja selvinneet siitä. Seuraavana päivänä Tapaskojoen alueen päälliköt saapuivat leirimme nöyrinä, mukanaan lahjoja, ruokaa, vaatteita ja pieniä kultaesineitä. Ja he toivat 20 nuorta naista, jotka he antoivat meille palvelijoiksi tai orjiksi, miten sen nyt ottaa. Yksi heistä oli Malintsin, jonka nimesimme Donna Marinaksi. Hän osoittautui pian paljon arvokkaammaksi kuin kaikki muut lahjat yhteensä. Hän osasi maijakielten lisäksi myös nahuatlia, kieltä, jota puhuttiin siinä suuressa valtakunnassa lännessä, jota kohti olimme menossa. Nyt meillä oli täydellinen tulkkiketju. Aguilar käänsi Espanjan maijaksi ja Donna Marina maijan nahuatliksi, ja päinvastoin. Cortes ymmärsi heti, että tämä nainen oli avainasemassa. Hänen älykkyytensä ja kielitaitonsa avaisivat meille ovia, jotka muuten olisivat pysyneet suljettuina. Potanchanin, tai kuten me sen nimesimme, Santa Maria de la Victorian taistelu oli opettanut meille paljon. Se oli osoittanut, että tämän maan asukkaat eivät alistuisi helpolla. Se oli myös osoittanut aseidemme, erityisesti hevosten ja tuliaseiden ylivoiman. Ja se oli tuonut meille Donna Marinan. Ehkä onni oli sittenkin kääntymässä puolellemme, mutta kulta, sitä emme olleet vieläkään nähneet merkittäviä määriä. Toivo ja epäilys jatkoivat kamppailuaan sielussamme.